on harvinainen pesimälintu Suomessa. Pesivä karakantamme on vain noin 300 paria. Sulina pysyvien jokien rannoilla viihtyy parhaina talvina kuitenkin jopa 6000 koskikaraa. Nämä koskikarat ovat muuttolintuja, jotka saapuvat talvehtimaan Suomeen. Lintuharrastaja Roy Vesa kiertää talvisin Uudenmaan vesireittejä ja seuraa rengastuksen avulla talvehtivia koskikaroja. Mistä nämä Etelä-Suomen koskipaikoissa talvehtivat koskikarat sitten varsinaisesti ovat kotoisin? No ne tulevat pääasiassa tuolta Pohjois-Norjasta ja Pohjois-Ruotsista, että koskikaralla on tällainen luodekaakkasuuntainen muuttokäyttäytyminen. Eli pääasiassa tulee tuolta luoteisesta Pohjois-Ruotsista ja Pohjois-Norjasta. Minne suomalaiset koskikarat asettuvat talveksi? No Pohjois-Suomen koskikarat pääasiassa muuttavat kaakkoissuuntaan, eli Kaakkoiseen Suomeen ja Venäjän Karjalaan ja osa myös Viroon. Suomalaiset koskikarat muuttavat tavallaan alta pois ja tekevät näin tilaa Norjan ja Ruotsin linnuille. Kuluva talvi on ollut normaalia rankempi myös koskikaroille, sillä moni tavallisesti sulana virtaava puro ja joki on jäätynyt umpeen. Tänä talvena tämä Norjan kansallislintu talvehti poikkeuksellisesti jopa Helsingin vanhankaupungin koskessa vain muutaman kilometrin päässä kaupungin ydinkeskusasta. Miten koskikarat löytävät nämä tällaiset sulat paikat? No se on kyllä aika ihmeellistä, ne äärimmäisen hyvin. Koskikarathan muuttavat lähinnä öisin. Ehkä ne kuulevat kosken pauhun tai sitten näkevät veden välkkeen kirkkaana yönä. Luonto lähellä juhlajakson merkeissä tiede saa hetkeksi tehdä tilaa taiteelle. Helsinkiläinen musiikin monitoimimies ja kuvaaja Jokke Seppälä talvehtii viikonloput Jaalan Verlassa, nykyisen Kouvolan kaupungin pohjoislaidalla. Ohjelman koskikaramaisema on pääosin kuvattu Unescon maailmanperintökohdekylässä Verlassa tammikuun kovissa pakkasissa. Nokka jäätyy ja pakkasta 25. Posket punottaa, kun täällä Kytiksellä koskikaraa. Ja aika pieniä runonpätkiä tässä ajankuluksi voi harrastaa. Ja väärin luulet. Jos luulet mua araksi, pikkulintu paraksi, mutta syntynyt on koskikaraksi. Mä pinnan alle koukkaan ja isken kiinni toukkaan. Mut pirulauta piiloutunut on kaissaan, mut minäpä sen jään pintaan paiskaan. Kohta riemusta mä huutaa alan, kun nautin tuon herkkupalan. Koskikaran höyhenpuku suojaa lintua niin hyvin, että se selviää jopa 40 asteen pakkasissa, kunhan sillä vain riittää ravintoa vedenpohjassa. Koskikara syö pääosin pieniä vesihyönteisiä, kuten siperosten toukkia, jotka tyypillisesti kätkeytyvät joko kaislaan tai hiekasta rakentamansa putkeen. Myös nilviäiset ja kalanpoikaset maistuvat tälle avantouttimarille. Millaisen reviirin koskikara tarvitsee joen varresta, että se selviää talvesta? No, koskikaran reviirikoko riippuu täysin ravintotilanteesta. Jos ravintoa on paljon, niin reviirin koko on aika pieni. Se voi olla suhteellisen pieni, vain 10 metrin kokoinen pätkä joen virrasta. Mutta jos ravintoa on vähän, niin se voi olla useampi 100 metrin joenpätkää. Talvehtivatko koskikarat aina samojen virtojen varsilla? Kyllä koskikarat ovat usein aika paikkauskolliset. Vanhat linnut saapuvat hyville ravinteikkaille paikoille, mutta nuoret yleensä joutuvat etsimään ensimmäisen talven aikana uuden paikan. Koskikara jättää eteläisen Suomen kosket maalis-huhtikuun vaihteessa. Ennen muuttoa koskikara lihoo jopa 20%. Se pystyy energiavarojensa turvin lentämään käytännössä melkein yhtä kyytiä takaisin pesimäsijoilleen Pohjois-Ruotsiin ja Norjaan. Ja onnittelut.